Se on moro. Uusi pilkkikausi alkoi. Nyt on 30. joulukuuta ja kello on nyt 8.25. Alkoi tulla just valoisaa ja siinä aloitellaan Oregon Small Fishille. Katsotaan mitä tapahtuu. Joutuu varmaan vähän aikaa etsiä ensin, ennen kuin pääsee jyvälle. Jyvälle missä on vaan. Aletaan pilkkiä, katsotaan jos kiloahven sieltä jostain löytys. Sieltä tulee ensimmäinen ihan ok ahvena. Noin. Small fish. Toimit. Ne. Nelisatku. Ihan huulepielestäkin. Tuo. Välillä nousee ihan tuohon pilkin alle, mutta vaikuttaa aika pieneltä taas kala. Kalaa mitä tällä reijällä on löytynyt. Nyt taas tulee. Ja takaisin pohjaa. No nyt. Nyt sinne tuli oikeesti iso kala. Meni pohja. Piruvia. Nyt tulee. Nyt on iso. Nyt on oikeesti iso. Oi. No, sieltä tuli ihan nättini, vähän yli 36 senttinen ahven ja tasan 600 grammaa, niin 7 senttisellä small fishillä. Niin jatketaan pilkintyötä, katsotaan mitä tapahtuu. Nyt tulee sen kokoinen kala, että on ruoka-ahven. Oh. On se. Small fish toimittaa. Näin helppoa se on. Sieltä tuli semmonen vähän yli puolen kiloa ahvenen. Jes. Ja otti pelinä. Mikäs muu kuin luomu. Luomu small fish. No, sillä välin kun toi GoPro-akku päätti siinä mahtaa, niin se tuli tommonen
nelisatku niin samasta reiästä ja tuolla jigillä. Jigillä niin tämmöstä 12 metrin vettä tulee nyt pilkittyä. Yksittäisiä kaloja jo tuonne tää pohjalinjassa, että on edelleen, mutta vereinen pikkasen tuossa tuo pohja, että siellä yksittäisiä kaloja liikkuu. Jos sieltä saisi jonkun parven vielä nousemaan ylös, niin olisi ihan fine. Filekalat on koossa. Nyt toivotaan vaan sitten, että sitä oikeeta mörköä, että osuisi yksi vielä kohille. Jes, jatketaan. Joku päivä siinä, niin sitten osuu väkisikin. Kun ajoparvi kohdalla. Nää on ollut ihan yksittäisiä kaloja, mitä tässä on tänään löytynyt. Joo. Nyt loppu tää leikki tän päivän osalta. Tuo oli 7-senttinen small fishi. Ihan mattaharmaa. Ja siinä on toi... Oliko toi Coop BKK, niin mikrojigin pää. Ja toi oli 10-8-grammanen. Niin sillä oli aika hyvä tuntuma. Ja itse tykännyt näistä lasikuituvavoista. No, ne on ihan hyvä tuntuma tonne syvemmällekin. Aika moni tärppi oli nähtävästi vaan tänään, että ne roikkuu tossa pyrstössä kiinni. Ja nuo isommatkin ahvenet, mitkä tossa pari karkas, niin nähtävästi vaan roikkuu hetken pyrstöstä ja sit päästi irti. Tästä niin jatketaan viikon päästä pilkkihommia. Nyt lähdetään lämmittelemään. Sommoroa.